Jep, eli tämä on nyt, minusta tuntuu onnistunut oikein hyvin. Veden lämpötila on 44 astetta, sehän riittää jo desinfioimaan niin kuin tuommoisia sammalia ja kasveja ja eläimiä. Että ja muut, monenlaisia, niin kuin, että mä annan sen nyt olla ainakin 10 minsaa ton veden, eli hiekan tuossa 42 asteessa. Ja, tai siis 42 yli, eli 45 se nyt on. Ja sitten mä laitan, sen jälkeen mä laitan sitten jäähtymä. Eli laitan siihen kylmää vettä sen jälkeen. Hitaasti aloitan laittamaan sitten sitäkin. Mä haluan nyt tähän mitään kiireellisiä kiireellisiä muutoksia, koska tämä on vähän tämmöinen kokeilu.